Tervetuloa Lemmikkimedian kanssa tänne Korkeasaareen. Me ollaan täällä tänään selvittämässä, mitä kissojen ruokinnassa tulisi oikein ottaa huomioon ja kuinka paljon villikissojen ja kotikissojen ruokinta loppupeleissä eroaa toisistaan. Kissat. Yhteistyössä lemmikkieläinten asiantuntija Mega-eläin ja parasta ruokaa Mushilta. Kissaeläinten ruokinnassa pitää ottaa huomioon niiden luontainen käytös ja niiden luontainen ruokavalio. Esim. Täällä Korkeasaaressa niin pitää miettiä, mitä se eläin söisi luonnossa, kuinka usein se söisi, mitä se söisi, onko se niinku isoa riistaa, pienriistaa. Ja myös se, että onko se tällainen saalistava kerran viikossa, kerran päivässä, monta kertaa päivässä. Eli täytyy ottaa se, niin kuin se laji huomioon. Meillä kissat ruokitaan aina virikkeellisesti, eli ruokaa ei koskaan vaan anneta, eikä se ole missään kipossa, eikä se ole pilkottu. Eli pyritään mahdollisimman paljon niin kuin imitoimaan sitä luonnontilannetta. Eli se voi olla, että se joutuu haistelemaan, pistetään verijälkeä, piilotetaan se ruoka. Se kiinnitetään vaikka niin kuin monella köydellä, jolloin se on niin kuin hankala saada. Se voidaan kiinnittää bench-köyteen, jolloin se tavallaan taistelee vastaan. Eli se niin kuin antaa se ruho periksi sinne ja se on niin kuin kiinni. Että se joutuu käyttämään niin kuin puruvoimaa niin kuin oikeasti koko kroppaa. Voidaan niin kuin myös piilotella pienempiä paloja pitkin poikin. Ja voi olla tällaisia niin kuin esim. Pikkukissoille vaikka monta laatikkoa päällekkäin. Se rotta on sit siellä vihon viimeisessä laatikossa, niin joutuu niin kuin purkamaan ja avaamaan. Ja niin kuin kiinnitellään vaikka puihin ja ympäri sitä tarhaa. Villikissojen ruokahalu vaihtelee vuoden ajan mukaan. Kissat tankkaavat kesällä, kun taas talvella ruokahalu vähenee. Uros- ja naaraskissojen ruokinnassa ei ole suuria eroja, mutta tietysti mikäli naaraalla on pentuja, otetaan se huomioon ruokinnassa. Eri-ikäisten kissojen ruokinnassa otetaan huomioon se eläimen kunto, eli pennut ja niitä hoitavat naaraat ruokitaan joka päivä ja ne saattaa saada esiin pienempää ruokaa alkuun, kunnes ne kyllä aika pian oppii sitten emon kanssa pilkkomaan sitä isoa ruhoa ja saalista. Ja senioreilla voi olla esim. Jotakin tällaisia lääkinnällisiä tarpeita, että me mietitään se ruokinta niin, että saako sinne vaikka jonkun niveltukivalmisteen tai mahdollisen kipulääkkeen siinä ruoan seassa annettua. Ja voi olla myös, että ne seniorit sit voi syödä joka päivä, kun taas normaalisti meillä isot kissat syö ehkä pari kertaa viikossa. Korkeasaaren ruuat tulee monesta eri paikasta, eli osa lihoista tulee ihan lihatukuista. Sitten meillä tulee paljon pieneläimiä, ihan niin kuin semmoisesta eläintarha-eläimiin erikoistuneesta tukusta. Että siellä tulee viiriäisiä, kaneja, rottia, hiiriä, hamstereita. Ja sitten meillä tulee esimerkiksi noita sitikaneja, eli Stara toimittaa niitä meille. Ja sitten meillä tulee riistaa, eli paljon kolarieläimiä, joka on sitten tosi hyvää ja luonnollista ruokaa meidän kissoille. Otetaan seuraavaksi selvää, miten kotikissojen ruokinta eroaa villikissojen ruokinnasta. Kotikissojen ruokinta monesti poikkeaa meidän kissojen ruokinnassa sillä, että se ruoka tosiaan tarjotaan sinne ruokakuppiin ja se on valmiina pienenä palasina. Eli kotikissallekin kannattaisi tarjota sitä henkistä ja fyysistä tekemistä, jolloin se saa niitä saalistamiskäyttäytymisiä suorittaa siellä kotona. Sitä voi esimerkiksi leikittää ennen ruokaa tai sitten vaikka pilkkoa jotakin possun sydäntä isommiksi paloiksi. Ja jos asunto kestää, niin vaikka heitellä niitä sille kissalle siellä, että se saisi niin kuin sellaista niin kuin etsimiskäyttäytymistä ja sitten voi antaa myös esimerkiksi hiiriäkin, siis mitä nyt saa monet syöttää käärmeille, niin niitä voi ihan yhtä lailla antaa kissoille. Että saa myös semmoista ruokaa, missä on kaikki karvat ja sisäelimet. Korkeasaaressa kissat on oikeastaan täysin raakaruokailijoita, mutta sitten kotikissat voi syödä pelkästään teollistakin ruokaa tai olla sekä teollisen että raakaruuan syöjiä. Ja itse ainakin mietin, että ei kannata ehkä täysin sitä pelkkää teollista ruokaa syödä tai ainakaan sitä kuivanappulaa.
tai jos syöttää sitä nappulaa, niin antaa ainakin sen jossain aktivointi- tai virikelelussa, jolloin se nyt ei ole siellä kupissa vaan saatavilla, vaan se kissa joutuu myös sen eteen tekemään jotakin. Moni saattaa pelätä raakaruokaa, että tuleeko siinä kaikki niin kuin hivenaineet, vitamiinit ja muut annettua. Se on kumminkin aika helppo myös itse laskea. Tai monella ruokasarjalla on jo valmiita tällaisia täysravintovaihtoehtoja kissoille. Ja niitäkin voi täydentää, että esimerkiksi itse annan tämmöistä nivelystävällistä öljyä vanhalle kissalle. Ja kannattaa just miettiä se, että mitä nyt syöttääkään, että se on laadukasta ja miettii niitä ruoanantotapoja, että miten siitä saisi mahdollisimman virikkeellistä sille kotikissalle. Lemmikkikissan ruokinnassa tulisi ottaa huomioon myös sen aktiivisuustaso. Ulkoilevat kissat kuluttavat enemmän kuin sisäkissat. Omistajalla on aina vastuu huolehtia, että kissa ei ulkoile ilman valvontaa, sillä kissan oman turvallisuuden lisäksi vaarassa ovat myös lukuisat pieneläimet, joita kotikissat saalistavat. Suomessakin on tehty tutkimus, että irti ulkoilevat kotikissat tappaa yli 1,8 miljoonaa pikkulintua Suomessa vuosittain. Et se on aika hurja määrä, minkä sit kissat tappaa ja saa tuhoa tuolla, varsinkin poikasaikaan. Kotikissallekin kannattaa aina syöttää sille soveltuvaa ruokaa. Ja monet ihmisten ruoat voi olla haitallisia tai jopa myrkyllisiä kissoille. Esimerkiksi sipulia, viinirypäleet ja rusinat voi olla ihan niin kuin vakavan myrkytyksen paikka. Ja kannattaa huomioida sitten huonekasvit. Eli monet niistäkin voi olla niin kuin kuolettavan myrkyllisiä kissoille. Et varsinkin jos sulla on jo kissoja, niin kannattaa aina miettiä ennen kuin ostaa jonkun kasvin, että sopiiko se sinne omaan kotiin. Minulla on itselläni yksi kissa, siis 17 vuotta täyttävä mummeli, joka on tällä hetkellä raakaruualla. Et on nuorempana syönyt ihan siis hiiriäkin ja niin kuin pilkottua sydäntä, mutta nyt on sitten hampaat siinä kunnossa, että syö sitten tällaista niin kuin raakaruokapullaa. Eli se on niin kuin helppo syödä. Ja se on niin kuin tämmöinen täysravinto. Ja kun on vanha kissa kyseessä, niin saa tällaisia niin kuin nivelterveyttä tukevia öljyjä ja lisäravinteita. Ja sitä raakaruokapullaa on ehkä aika hankala niin kuin heitellä ympäri asuntoa. Sitten se saa esimerkiksi niin kuin tällaisia pieniä herkkuja, joita voi piilotella aktivointileluihin. Tai sitten voi vaikka ne nivelravinteet pilkkoa pieniin osiin ja heitellä niitä ympäri kämppää. Se joutuu niin kuin juoksemaan ja tulemaan takaisin luokse ja sitten taas juoksemaan. Että saa liikuntaa joka päivä. Ei tykkää ulkoilla Helsingissä, mutta sitten kun mennään mökille tai tuonne Joensuuhun vanhemmille, niin sit siellä ulkoilee valjaissa, että ihan useamman kerran päivässä. No, tärkeimpänä vinkkinä kissojen omistajille niin on se kissojen aktivointi, että on ne sit niin kun ulkoilevia, valjastelevia kissoja tai sit ihan täysin sisäkissoja, niin aktivoikaa eri tavoilla ja miettikää niitä keinoja, että mistä se oma kissa innostuu, että saa sitä sisältöä elämään. Olipas upeita kissoja! Lisää kissojen ruokinnasta on luvassa ensi kerralla, kun jatkamme Mega-eläimeen, jossa saamme asiantuntijavinkkejä liittyen eläinkaupan kissan ruokavalikoimaan. Nähdään pian ja muistathan myös tilata Lemmikkimedian kanavan.